Järvenpään kaupungin organisaatio on semmoinen sopivan kokoinen ottamaan vastaan uuden työntekijän. Tähän on helppo sujahtaa mukaan ja sitä kautta tietenkin, kun se työntekijä pääsee hyvin käsiksi siihen organisaatioon, niin se näyttäytyy sitten myös sinne perheille ja lapsille ja asiakkaille. Asiantuntijan näkökulmasta täällä on se hyvä puoli, että vaikka työ on hyvin itsenäistä, niin ei kuitenkaan ole yksin. Kollegoita on riittävästi ja yhteistyökumppaneita on riittävästi. Talon muut tiimit tarvittaessa tukena, esimies on tukena, veot on tukena. Päiväkodissa on paljon lapsia ja sekä tyttöjä että poikia ja miesnäkökulmaakin kaivataan. Kaikilla on se sama päämäärä, eli se lapsen ja perheen paras. Paitsi että se uusi työntekijä perehdytetään aina niin kuin tietyn kaavan mukaan, niin myös uusille perheille on aloituskäytännöt. Jokaisen lapsen kotona käydään sitten tutustumassa lapseen. Ja siitä on hirvittävän hyvä lähteä sitten yhteistyöhön vanhempien kanssa. Täällä kehitetään paljon ja luodaan koko ajan uutta ja nimenomaan koko yhteisölle, eli koko kasvattajayhteisö pääsee toimimaan sitten tiettyjen projektien äärellä. Tällä hetkellä on nyt päättymässä projektina tämä Liikkuva lapsuus, mutta toki se on vasta juurrutettu päiväkotien arkeen. Ja se kyllä näkyy meillä arjessa. Eli ihan selvästi lapset meillä liikkuu. Meillä on myöskin taloissa semmoisia toimintatapoja, jotka edistää sitä lapsen liikkumista. Ei ole turhia rajoituksia. Jos meillä on pitkä käytävä, niin miksi ei? Miksi ei me annettaisi lasten juosta siinä potkupyöräillä mopoilla? Ja se nimenomaan näkyy vahvasti, että se on liikkuva lapsuus, mutta kyllä se on myös liikkuva työyhteisö sillä samalla. Saadaan sitten samalla mekin siinä vähän sitä hyötyliikuntaa työn ohessa.